Pressburgerit, Jone tekee meille... Morjesta. Nyt, no minä, Jone on kokki kolmonen on taas vauhissa. Niin, ja... nyt tulee sellainen kolesterolipommi, että... Pyttipannua. Pydäriä. Ihan vaan pyttipannua. Ei vittu, se jo tuoksuukin tonne asti. Me herättiin ensin vittu, Jone huuteli aamu 6:00 että nyt että ollaan nukuttu koko päivä. Niin vittu aamu, se oli aamulla 6:00. No niinhän se oli niin. Ei se mitään, mutta tästä kun mä mättään... Tosta tulee pyytipannu, nyt kun se antaa muhia vähän aikaa vietua, niin... Ai, siitä tulee hyvää. Siitä tulee aivan loistava ei, tuote. Ei mun tiedä, nyt tulee meihin vastavalo. Aivan vitun vallan loistava tuote. Joo, nyt täytyy laittaa nää batterit lataukseen. Tulee, no varmaan tykkäsit itsekin. No kyllä. Niin tulee ihan samanlainen tuote. No, näihin kuvia tämä ei tunne. Päätän raporttiin paras sieltä tähän. Me voimme ottaa ehkä pari mukaista kiljua, mutta me ei tarvitsisi käydä kaupassakin kyllä. No niin, morjens.